No niin, tässä ollaan siis intiöhautausmaalla, Oulun hautuumaalla, niin kuin puhekielisesti sanotaan. Ja tämä intiöhautausmaa on kohtalaisen uusi nimi. Silloin kun tämä hautausmaa 1700-luvun lopulla perustettiin, niin tämä oli silloisen Oulun kirkkoherran rovasti Stoolen idea siirtää hautausmaa tänne. Ja vielä 1800-luvulla ja 1900-luvun alussa oululaiset kutsuvatkin hautausmaata Stooleporiksi. Juuri tämän rovasti Stoolen mukaan. Ja sinänsä hauskaa, että hautausmaan pääpuutarhureita oli 1900-luvun aikana kaksi peräkkäistä Saarella-nimistä henkilöä. Eivät olleet sukulaisia keskenään, vaan sattumalta vaan saareloita. Ja silloin oululaisille tuli semmoinen lempinimi hautausmaalle kuin Saarelan yrttitarha. Ja sinänsä hauskaa, nimittäin tässä oli toinenkin kasvitieteellinen paikka lähellä. Heti tuossa takana, missä nykyisin on nämä niin sanotut marketit, niin siinä oli venäläissyntyisen kauppias Shuriginin kauppapuutarhat. Ja Suomen oululaiset kutsuvat sitä Shuriginin puutarhat ja tätä hautausmaan puolta Saarelan yrttitarhaksi. Eli sellaiset leikilliset nimet oli tulleet jo aikoinaan. Ja Shuriginista puheen ollen, tuossa on yksi Shurigin perheineen sitten, Paul Shurigin. Tuolla toisella puolella on muitakin Shurigineja, olivat Venäjän keisarikunnan alamaisia, jotka jäivät tänne sitten vallankumouksen satuttua. Ja tässä on erittäin mielenkiintoinen kivi, on tämä Shuriginin perheystävän kivi, joka on siitä erikoinen, että sen teksti on saksankielinen. Hier ruht in Gott, tässä nukkuu Jumalan rauhassa, Eugen de Rossi, Eugen de Rossi, ja syntynyt ja kuollut. Miten ihmeessä, kun miehen nimi on lähinnä italialainen, hautakivi on saksankielinen ja jotenkin se on hyvin erikoinen kysymys. Ja tämä henkilö on unohtunut täysin oululaista tietoisuudesta. Hän oli oululainen lääkäri, maanpakolaislääkäri, joka oli Venäjän vallankumouksen jälkeen tullut tänne. Ja hänellä oli rouvakin, mutta rouva asui Englannissa. Ja miksi ihmeessä venäläinen lääkäri, hyvin taitava lääkäri, jäi Ouluun? Hän kuoli 10-11 vuotta vallankumouksen jälkeen. Hän luultavasti jäi tänne sen takia, että kun siihen aikaan vielä elettiin siinä uskossa ja toivossa, että Neuvostoliitto on ohimenevä ilmiö nopeammin kuin se sitten olikaan. Ja tämä Eugen de Rossi oli hyvin arvostettu ja pidetty lääkäri. Hänellä oli tapana hoitaa varattomia ihmisiä ihan ilmaiseksi. Mutta Eugen de Rossi ei ollutkaan mikä tahansa lääkäri. Hän salasi menneisyytensä, nimittäin hänestä tiedetään se, että hän oli Venäjän viimeisen keisarinnan Aleksandra Federovnan gynekologi, mikä on sinänsä minusta aika uskomatonta. Ja täällä hän sitten kuoli 1928. Minä kävin eräässä oululaisessa kodissa kerran ja siellä oli pöydällä pöytäkello, jonka talon emäntä sanoi, että tuo on ostettu Eugen de Rossin kuolinpesän huutokaupasta ja minä sitten vedin kelloon vetoa ja samalla tämä Raunha-rouva kans muisteli, että kun Eugen de Rossi oli keisarina Aleksandra Fedorovna gynekologi ja juuri kun minä vedin vetoa siihen, niin mulle tuli yhtäkkiä sellainen mielikuva, että tämän lähemmäksi ei Venäjän keisarinnaa voi koskaan päästä. Missä ne de Rossin sormet sitten oli ollut, en tiedä. Kyllä ne varmaan muuallakin ollut kuin kelloa vetäessä siinä nappulassa. Tällaista. Eli tässä on näitä oululaisia vanhoja venäläisiä ja Venäjän vallan aikana tälle tulleita. Täällä on paljon muitakin kyllä sitten. Tässä onkin kivi, joka liittyy Oulun kunniakkaaseen merihistoriaan mainiolla tavalla. Tunnette laulun Laiva Toivo Oulu, joka muuten on sama laulu kuin Marching Through Georgia, amerikkalainen sotilasmarssi, mutta suomalaiset teki siihen oululaiset teki oman sanan. Ja Toivolaiva oli 1800-luvun lopulla kuuluisa oululainen purjelaiva ja tässä on hänen toisen kapteeninsa hauta. Tämä on Henrik Wilhelm Snellman, se mukavampi mies. Tämä hänen ympinimensä oli Haminaville. Ja
niin kuin huomaatte, hän elikin aikalaisen pitkästi, ja hänen serkkunsa Henrik Wilhelm Snellman myös nimeltään oli toinen Toivolaiva kapteeni. Eli siinä oli vuorotellen kaksi Henrik Wilhelm Snellmania samasta suvusta serkukset. Ja se äkäinen niistä serkuista, Henrik Wilhelm Snellman, niin hänet tunnetaan nimellä Toivon Herra. Ja siinä hänestä lauletaan vähän ilkeästi siinä Laiva Toivo Oulu. Mutta tämä Hamina Ille oli hyvin lepposa mies ja elikin sitten kohtalaisen pitkään. No niin, kun puhuttiin tuossa Oulun merihistoriasta ja Snellman sukuista kapteeneista, niin tässä on lisää Snellmanneja. Oulun kirkkokadulla siinä Mannerheimin puiston kohdallahan on pitkä vihreä puutalo, joka on Snellmannien vanha sukutalo. Tässä on sitten Albert Oskar Snellman, jonka mukaan on muuten nimetty Albertin katu Ouluun. Sellainen mielenkiintoinen juttu, että kun Albert Oskar Snellman kuoli 1894, niin heti seuraavana päivänä Oulun kaupunginvaltuusto päätti nimetä niin sanotun tehdaskadun hänen kunniakseen Albertin kaduksi. Ja Albertin katuna se on vieläkin. Se menee siitä Snellmanien sukutalon toisen päädyn ohitse. Ja tässä on toinen erikoinen nimi, jota harvemmin näkee missään muualla kuin Suomen historiassa. Tämä erään Snellmanien vävy oli nimeltään Björn Albert Oskar Snellman, joka liittyy tuohon Oulun osakeyhtiöön. Ja hänen puolisonsa oli sitten Eva Sophie Helen Weckman Född Mannerheim. Ja kun se nimi tuntuu kovinkin tutulta, niin hän on todellakin Mannerheimin veljen tytär. Ja minäkin muistan hänet vielä jollakin tavalla. Hän on kuollut sentään vasta vuonna 1984. Muistan kyllä hänen puolisonsakin sillä tavalla, että tämä on niitä ainoa Mannerheim-sukuinen henkilö, joka on haudattu Ouluun, jonka nimikin on ollut Mannerheim. Kyllä täällä sukulaisia on paljon, koska Mannerheimilla oli paljon oululaisia esi-isiä siellä menneenä vuosisatona, että ties kuka meistä on sitten sukua Mannerheimille, mutta kun nimi ei ole säilynyt.